Joo. Mitenhän mä pääsisin sun luo? Hui, mikä perse! Moi. Mikä vittu sä olet? Miksi sä olet niin iso? Okei. Eikä mä käyttää tätä. Mä tapoin jotain! Miten mä otin asioita niin right clickillä? Joo, totta. Meressä on pahoja asioita. Just gonna wanna say that. What the fuck? Moi. Tää voi etäisillä, että voi löytää zombia. Mä paljon paina. Metsi on muuten kuolen kohta kylmyyteen. Tunk tunk. Oisko voinut yhtään enemmän bassoa pistää tähän vitun lyöntiin? Vittu tunk tunk. Matkaa jonnekin tänne näin. Jonnekin selville maille. Aha. Mulla on kalkkuna. Enkä pelkää käyttää sitä. Hold a burp gently like a hamburger. Mikä piru sä oot? Mun audio on liian kovalla ja mun foli on liian pieni. Mikä toi on? Mä en tiedä. Mä en tykkää siitä. Starting to dislike this game now. Joo. Jos me vaan mennään tänne Sure, mä en jaksa etsiä sitä asetusta. Mulla ei mitään tietoa mun Oh wow! Okei, kaikki menee ihan blurryks, kun menee veden alle tai tulee pois sieltä. No se oli tyylikäs. 90 FPS paitoja. Okei. Mulla on rajattu 60, koska musta tuntuu, että mun näytöohjaa lähtee lentämään. Onks sä huomannut näitä kiviä? Joo, mä katoin, tässä on näitä näin. Musta tuntuu, että nää ei oo kovin... Wolf. Hello! Oho. Mitä monta? Tää menee varoituksen sana. Nää resurspäkki tekee niistä paljon pelottavamman näköisiä kuin ne on. No. Totta. Siis No niitä on muuten aika monta. Okei, we're dead. Älkää soko vihosi. Ei! What? Sementtiin! Mitä sä teit ton? Shifti pohjassa right click. Niin! Kidnapataan sussiis, nää kohta päästään irti nää syömeet. Miten? Right clickat vaan maahan. Kiva susi. Okei, okay. No siis tätä... Lävi. Sillä äiden tapaa. Mä aloittaa tää videohan kunnolla. No niin, morjesta vaan, se on Juissi täällä ja tällä kertaa pelataankin pikkusen erilaista modpackia. Ei pikkasen. Oh, se oli merivettä, sitä ei kannata juua. Näköjään tuli valtamereijano efekti. Mitä sä juit sitä? En tiedä. Shifti ja hiroikanappi. Okei, joo, senkin oli merivettä. Olettaisin näin. Tuli ainakin janoa siitä, niin että... Jees. Tarvitaan joku puhdas järvi, mistä me saadaan aina hörppiä vettä. Me ollaan ihan ambulaas, tässä kai sä tajuut se. Ainakin mä oon kerännyt kiviä, jos ei mitään muuta. Joo, meillä ei ole mitään tietoa tarkemmin. Mä tiedän sen, että täältä puista voi saada oksia, tikkuja. Ja tikuilla voi tehdä... Miten tää toimii? Mä en muista, mä unohin. Tai cobblestonen pystyi tekemään jotenkin, ja sitten tikku ja cobblestone oli semmonen tikari. En mä tiedä, se on niinku se aloitus. Joo. Miekka. Swing? Sulla onkin stab, sellainen jo. Stab. Mitä se tikui? Oksista. Käy järkeä. Mä unohin, että ne pitää itse klikata. Tää on... Tää tulee olemaan Joo, ongelma. Joo, tää vähän vaatii totuuttelua se, että... Miten se oli se crafting resepti? Ensin 4 kiveä inventorissa, niin sä saat cobblestone. Joo, ja se cobblestone ja tikku, niin sä saat sillä sitten tuollaisen. Aivan. Ja mitäs muuta mulla on? Lever,
Cobblestone toi. Ja pystykö tällä kaata puita? Mä en muista. Ei vissiinkään. Ei. Mä en muista, miten näitä asioita tehdään enemmän, että... Vähäkään. Katsotaan, mitä tapahtuu, mä kaadan tän puun, jos tää kaatuu. Tää muuten hajoo aika kauan. En tiedä, huomaan. Mä tiedän, voisiko johtua siitä, että sä kirjaimesti kaadat sitä puukolla! Onne, täällä tuolla muuten yökohta. Hei, puu, voit sä nyt pikkuhiljaa kaadat? Mikä toi on? Hei! Se kaatuu! Timber! Jaa, siitä ei sanu mitään. Jopi? Mä haluaisit sä katsoa tonne päin. Minne? Tuonne. Mihin mä katon. Mikä siellä puitten takana on? Onko ne vihollinen? Miks sä menet kattomaan sitä? Ei mä tiedä. For the memes! Siellä on creeperi tulossa kohti. Tue! Juhuu, ei! Mitä? Mitä? Hyi se hyppäs! Keks sä tappele sekaa? No, sä voitit sen. Totta kai. Mä en pidä tästä resoa kaikkea. Nyt mä tiedän mitä tässä piti tehdä. Mä muistan kun mä luin vähän sen. Näillä pystyy keräämään tuota... Täällä puukalla pystyy keräämään... Grassista... Tuota... Semmosta narua. Ja sen narulla pystyy sitten tekemään... Tiedäks mikä olisi kivoa? No? Se näkis mitä. Se siitä vois olla. Ja siis, tässä käy vielä niin, että me ei kuolla mihinkään muuhun, mutta siis me kuollaan janoa, molemmat. No, siis tässä on vettä lähellä, tähän tässä nyt silleen niinku mikä hätää on, että... Mut se on merivettä, eikö oo? No, sä saat kumminkin siitä sen janoon pois. Ei se tää merivettä olla, se on vaan jotain. Se on likaasta vettä. Mikä se ääni oli? Mä pesin kalkkunan pino. Oh. Mikä sä oot, joku hukuttaja perkele? Ai tuo! Sä näet tuolla. Se lentää! Vai? Se lentää. Se saa olla. Mikä tuo on? Mikä? Tuo! Mä moikkaa sitä! No en mee, mee sä! mä en pidä tästä peli... Mikä sen takana? En mä tiedä, mua pelottaa. Se hävis. Voisko tää yö mennä ohi nopeammin? Jopi! No. Älä kato taakses. Se tulee! Ja sit mennään! Ei, tää ei ollu yhtään hauska peli enää. Tää vaikutti hauska, mutta ei tää oo hauska. Älä kato taakses. Ei, se on spooneri. Okei, mihin me mennään? Mä en pidä tästä, on pimeää. Haluan kotiin. No et mä oon kotona. Musta juoda välillä. Mä en joi, oh wait. Pitää olla. Mikäs tuolla, tuolla joku linnake? Näköjää. Mennääks tutki? Onko sulla kiveä minkä verran? Älä kato tonne näin. Mikä siellä on? Asioita. Ikäviä asioita. Mulla on 20 kiveä. Okei. Okay. Poro. Tota... Ei kun perkele, se on hirvi, nyt menee henke! Tuu tänne, missä mä oon. Servu lakas. Ja laita se ovi kiinni. Hajota noin... Joku hetkinen, me ei päästä pois täältä, jos tehdään niin. Niin. Don't be stupid. Mitä sä teet? Hei! Tuolla alhaalla on muuten jotain, siellä näkyy teksti. Teksti? Joo. Siellä on Scarlet Sephingis. No me ei olla menossa sinne niin. Okei. Okay. Se varmaan lyö turpaa. Kuuleks sä ton vihaisen murina mitä mä kuulen? Mayhaps. Yeah, we're gonna die. No niin, sitä kannatti melkein syy. Joo, se eikö se just raakaa lihaa? Joo. Idiot. Syökää kanaa. Idiot!
Heiti sua kivellä. Mä huomasin. Mä otan riskiä juon vettä. Niin minäkin. Aika kiinteetä vettä sulla. Häh? Aika kiinteetä vettä, kun kuuluu grunts. Vittun poro! Tu PTSD kaikesta, milloin sarvet. Enderman. Sä et just kattonut sitä. Mä saatoin. Oh wow. Ei voi hyvin. Tää Slenderman-efekti. Ei tänne tule hyvänä! Nyt odotetaan kiltisti, että tulee päivä. En mä tiedä, susta se Enderman kuulostaa vihaselta. Ja se taisi mennä kiukuttelemaan johonkin muualle, hyvä. Ei mennyt. Mikä tuolla kiukuttelee? Moi. Hitto kun säikäi! Slenderman ei! Eiku, se on moro! Oot homo! Miten se meni? Koki päivän valoja juoksi. Mennäks tonne? Ei! Joo! Mitä toi on maailman nopein creeperi? Mene sinne! Sillä on joku speed 300 kilettä. Hello? Oh, tuolla menee Jopi. Hei Jopi. Hei. Aha. Mä löysin talo. Ja poroja. Eikö DR? Mulla on lentäviä poroja tuolla noin, että... Vaihdetaanko? Mä löysin sängy. Thanks. You hate it. Nää. Mä yhtään pidä tosta vitu haltia, ei just tuolla. En halua suolestuttaa, mutta täällä on metsäpalo. Cool. En halua suolestuttaa, mutta täällä on lohikärme! No, onneksi meillä on tää puinen mökki, missä me ollaan suojas. Aha. Tämmönen pikku juttu. She's gonna sleep. Voi voi! En haluais huolestuttaa, mutta kuuntelepa tuota ääntä. Niin, pitäis los kylää vaan, it's fine. Hajottu toi saatana testi. Hei! Sänky. Etkä sä just hajottanut se sänky? No mä olin sen jumissa. Ai mi, mä lyön sulle vetoa, että tuo ei toimi. Sulle vetoa, että se ei ollut spawn pointti. Nyt täällä näkee jotain. Puuf, ja metsä on poissa, vittu. Mikä se nyt? Sininen. Ovikin! Pysy poissa ikkunan luuta. Onko sulla kiveä? On. Laita toi yksi ikkuna umpeen tosta. Joo, mä laitan. Ai että. Hei! Mistä tuntuu, että meidän talo palaa kohta? Täällä tahdilla. Joo, hiljaa. Siellä on joku puna, mikä keltainen ölliäinen. Myöskään tutkinut mulla tavarat tallessa. Tiri. Jees. Mikä sä oot? Fall Kremlini! Fall resistant jump boost!
Haste. Nää on ystävällisiä juttuja. On tää hyvin boosteja. Ystävällisiä juttuja. Sano se tolle. Älä vittua vasta ovee. Hei, kuule tota. Minkä niistä? Se vesielementallisen lohikärme voitu pirkeleen gremlini. Lohikärme. Tää on meidän elämä nyt, me ollaan tästä talossa ja me ei yhdennä mihinkään. Hei! Murha se! Murha se! Au. Murha se! Sä piksii tästä. Siiriä! Missä olit tämä oikein? Mulla oli joku lifesteal tai joku. Hei, mut mulla on close tuon Dustin. Mä näen jotain. Mäkin näen jotain. Mikä? En tiedä. Missä se hirviö? Moi! Onks ketään täällä? Laitapa se nyt siihen, taivaan. Kun meillä kohta tulee sitä taloa. No, hyvin paljon tehty puusta tämä meidän talo, ettei oo yhtään varaa perseellä. Siellä ei näy ketään. Aha. We're gonna die. We're all gonna die. Ai jo kuollu. Me ei vielä oo. Joka on positiivista. Ja outoa. No. Mitäs sä löysit? Mitä? En mä ois nähnyt sitä! Hyppäsin ihan suoraan sen syliin! Jaha. Mikäs mölli se sitten oli? En mä tiiä. En mä nähnyt sitä, se teki ihan vitusta vaan damagea. Tää on hyvä modpack. Siinä se kun on! Nyt meni henki muuten meikäläiset! Älä perkele! Vittu, lyön takasi! Ui vittu, okei, älä mene veteen! Ui, suutunu! Mikä sä oot? Okei. Joo. Hei. Älä mene veteen, jos sillä on nyt vitun ankeria, et sä jäät jumiin sinne veteen ja sä kuolet siihen sähköön. Ahaa. Okei. Okay. Niin. Jostain syystä en ole edes yllättynyt. Mä kuulen jonkun lentävä. Joo. Mikähän se voisi olla? Moi lohikäärme. Mitä kuuluu? Näet sä lohikäärmeen muka? Joo, minä oon. Missä? Tuolla. Oh, tuolla! No moi. Kaivo. Kivi otetaan kaivosta. Wait, kaivovesihän pitäisi olla hyvää juotavaa. Joo. Mä tiedän, juoks mä sitä. Sinä juot. It is pitch black, you are likely to be eaten by some... JOPE! The sound seem to have stopped for now. Auta! Hello, boys! Ei me pystytä rikkoa sitä koopulea varmaan. Käy vaan siellä pohjalla. Mä kävin siellä pohjalla, siellä ole mitään! Let me out! Let me in! Eiku hetkinen. Vittu mikä jätkä. Tuut sä? Mä yritän. Käydä hukun. Kaivot on vaarallisia.
saa kalkkuna kilpivit. Törkeä. No mikä sinä olet? Something that's gonna make you dead. Ano! Ota kalkkuna, älä minua! Okei. Hyppäs maalle! Sä löysit kivan käärme. Miks se on maalla? Nipte, oletko se sinä? Sulla on miekka, tee jotain! Joo, en mä oo menossa tuolla lähellä, älä pelkää. Se tulee tänne päin. Mene! Älä tuu! Leik mua päähän! Tää on mun kotiin! Se on onneks kiinnostunut susta, eikä musta. Tiedätkö mitä? Aha. Se tulee sen läpi! Pysit poissa! Joo, It's very nice. Ei sillä on tehty kaikki, sillä on silmäanimaatiokin. Se silmä räpsy. Lähtee pelottava ääni. Mä en voi... Ei mä löin sitä. Se ei oikein tykkää toimia täällä maalla. Noo. Panokaa sulla HP. Mä tiiä. Älä tule noin lähelle! Voi tätä tappua? Tonnikala. Tonnikala. Hei! Kyllä se kuoli. Tuli sea serpenttiin. Joo. Tommonen tappu sut aikaisemmin. Mitä? Mitä? Tossi serpenttiin. Eikö se ollut sen nimi? Joo. Okei, okay, no niin, it's good. Mä tiedän mitä näillä tehdään, mutta... I mean... Mä pitäis ensin oppi pysy elossa, niin. Sitten me voitais miettiä mitä asioilla tehdään. Joo. On tietenkin kans totta. Well, that sucks for you. Onneks molemmat agroa suhun. Mikäs sunkin puun kävi? Muita aika kuollu. Älkää pudottako sitä vettä. Mä en tykkää. Mä muutenkin hidas. Mä haluisin tietää mikä se oli, mut mulla ei oo hajukaan. Kotiilo perkele. Mistä? No oli metsi läks vittu. Missä sä näet? Mä oon taivaalla. Miks sä taivaalla? Joku lintu nappas mua kaavittu. Let me in! Mä tiedän mitä tää tekee. Okei, miten mä teen pandakea? Onks täs jotain miten... Näin teet pandakea juttu. Moi! Ootko nää vihainen? Moi moi! hei Jopi! Toi on semmonen kaveri, joka mut nappas matkaa. Moi moi! Hei hei! I'm dying. Joo, mullakin on nyt slowness sitten. Ei voi! Meni oikein jalka särki. Oh wow! Okei, sit se on nyt piti löytää stone ja lyödä flintiks toneen, että se meni palasiksi. Where do we can find stone? Ha, pitikö se flintti hajottaa sillä työkalulla, mikä sulla on kädessä? Ehä. No nyt mulla on flint charde. Okei. Okay. Ja nyt mä oon let me consult a manual, 'cause
Oh! Birchwood can be crafted into paper, by the way. Mites tosta flintshardeista sitten tehtiin mitä? No sitten stick plus flintshard on top on flint knife. Sillä tehdään sitä grass fiberia. Stick, grass string ja flintshard on hatchetti. Joo. Oh. Jee, mulla on puukka. Täältä tulloo. Ja heti rupes tulee plant fiber. Joo. Well, now we're talking. Aini, katsopa tätä puuta. Oota, mä teen kirveä. Uh-oh. I don't think I understood how. Jutsi, missä on? Tää on puun toisella puolella. Nyt täällä. Miten se kirves tehtiin? Ai, sun piti tähän niistä fibereista sitä. Oh, joo, totta. Timber! Noin. Nyt se pitäis pystyä tekemään paperia siitä. Mitä? Craftaamalla. Aa, näin! Ja sitten paperia ja mitä oli? Paperia ja tikku. Miten? Oliko se paperia ja sitä fiberia? String and paper. As in we can probably do that, me tarvittaisi string josta. Timber! Nyt mä laitan laastari mun päähän. Nice. Sä täällä on taas varsin kylmä varmaan. Erittäin kovin kylmä täällä sisällä. Miten se sitä tehtiin, Bobbers? Kaks muuta. Noin. Joo, niin. Laastareita, jei! Miten mä en itse asiassa tiedä miten... Okei, mä haluan korjaa mun oikean jalan, koska holy fu... Verjasto ei ois tappanut, mut mä oisin Alt F4 nyt hyvin kovaa. Jokin teki muhu... Hei! Mikä tekee damagea? Perkele! En tiiä. Ei se paljon damagea tehny, mut se teki... Well... Oh, sleeping restores 50% of max health. That's good to know. Ja se joo, toi left foot on se mikä tarvii sitä. Oh. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Pistin laastarin, niin mä otin damagea siitä, koska fuck you, I guess. En vissiin laittanut laastari oikein. Hei, tuolla on... Hei, tää regeneration tyyppi Duttaja. Muuten hiilaa tälleen tota koko jut... Noi, mä oon täysin max health. No. Jos kattoo tuota duuttia tuolla, no. Dude! Missä on dude? On tuolla. Suoraan edessäpäin. No hätä. I'm not going into that water. Ei täällä oo mitään vaarallista. Sä
Se kuuluu hyvä ääni tosta duutia päästä. Ah, don't kill it! No, kaloja. Hyi saakeli, mä säkeihin tuota noin! Kuole! Jaa! Se sattu! Näköjään! Hei, meillä on koti! Musta tuntuu, että tässä on hyvä hetki pistää paussi vähän. Jopi, et avaa sitä! Se rajaa tänne sängyn, niin me ollaan taas tiedä kuka missä. Fucking hell! Joo. Käytä on ollut ihan hyvä tämmönen. Ainakin kokeilu tähän modpackiin, saa nähdä tuleeko tähän jatkoa vai ei.